Oj, oj. Well done! Nyt siitä. Ai. Yksi tiukan väännön jälkeen tappio, miltä se kentältä tuntuu? No kyllähän se vähän harmittaa. Tuossa oli varsinkin lopussa oli muutama hyvä paikka, että olisi pitänyt saada sisään niistä. Tietysti se vähän harmittaa. Eka oli 0-0 ja se oli silloin kovaa vääntöä ja aika fyysinen joukkue, niin mitä se näet, että pystyttiin siihen vastaamaan tällä kertaa? Ihan yllättävän hyvin saatiin pidettyä palloa ja luotua maalintekopaikkoja. Paikka oli vähän fyysisempi joukkue vastassa. Miten sulla on itsellä jäänyt nyt fiilikset tästä alkukaudesta niin kuin kokonaisuutena? No ihan hyvät fiilikset. On tullut yksi tappioputki tuli siihen se vähän laimensi tunnelmaa, mutta muuta on ollut ihan hyvät fiilikset. Okei, mites meillä on ensi viikolla taas peli nopeasti perää, niin Pohuu vastaan vieraissa muistaakseni, niin mitäs ennakkoa siihen? Siihen pitäisi taas ladata uudestaan akut ja lähteä nollista ja lähteä voittoa tietenkin hakemaan sitten. Yes, kiitti. Kiitti.